Tervetuloa kanavalle taas pitkästä aikaa, tai pitkästä ja pitkästä, nyt ei ole niin hirveän pitkä aika mennyt. Ja, tota, heti tähän alkuun, ennen kuin kerron kuka mulla on täällä taas vieraana, niin, niin tota, sanon, että mulla on pikkuinen operaatio tästä tehty. Palaan siihen, siihen tota, ehkä ensi vuonna, mutta jos mä välillä vähän kipristelen tässä, niin se johtuu siitä, että mulla on tehty pikku leikkausta, pari päivää sitten ja mä oon toipumassa siitä siitä. Niin tuota, mutta tervetuloa Petteri Kallonen ja hiukan esittelen sitä, että myöskin, että ennen kuin annan sulle sana, sanan sijaa, niin, niin, Petterillähän on oma kanava, muistakaapa käydä siellä katsomassa. Missäs mennään, Petteri? Sulla oli juuri synttärit. Are you listening? Damn. mulla oli juuri paripäiväiset synttärit ja siitä tulikin idea, että mehän ollaan noin yli vuosi sitten sun kanavalle aloitettu semmoinen videosarja, jota me Skypellä kuvattiin kuin Kehussaloa. Ne oli meidän ensimmäisiä videoita, mitä sun kanavalle siis tehtiin. Ja tota, mehän käytiin silloin Kehussaloa, uimarannat ja liikuntapalvelut tai jotain tällaisia, tällaisia, mitä oli, niin nyt tuli mieleen, että solossa on tosi monta hyvää ruokapaikkaa, koska eilen me oltiin syntäreitä, kanssa synttäreitä, niin käytiin syömässä esimerkiksi ravintola huukissa, oli niin on hyvä kehu vähän näitäkin paikkoja keskustella näistä erilaisista ruokapaikoista, mitä on tota Solossa. Kyllä, totta. Mun, mun tota kokemukset tässä taustalla on Antonio ja sitten tuossa on tuosta Longtenista, niin pieni, pieni otos tossa ihan mun pään takana takana kuvia, niin tuota, mulla on hyvin pienet ne kokemukset, eli mulla on viimeiset käynnit on Antonio ja sitten tuota, Halikon Prismassa kävin lounaalla vaimon kanssa tuossa muutama viikko taaksepäin ja yllättyin todella positiivisesti siellä. siellä niin tuota, nämä on nyt mun, mun niin lähiajan kokemukset korona-aika. Niin, ja sitten tämä uusi, uh, uusi pizzapaikka, niin siellä, tämä uunipizza, uunipizza, niin siellä on tullut käytyä. Joo, ja sitä nyt tottiaan tosiaan Anon Mäkkäri tullut uutena saloon takaisin taas, mutta toi ravintola huukki siitä, että mä en ollut siellä ikinä ennen käynyt muuta kuin eilen ensimmäistä kertaa, ja oli kyllä hyvä, todella hyvä palvelu, tosi hieno sisältö, se on vähän semmoinen sportti-urheiluravintola, uh, ravintola olone ja tota, tosi hieno sisältä. Siellä oli kaksi telkkari, mistä tuli urheiluformula NHL ja sitten hyvät laajat ruokalistat. Mati on semmoisen Lauri Markkase kanapurkeri tai joku se oli, että oli tosi hyvä, aivan mahtavaa. Joo, sä pistit mulle kuvankin siitä. Että se, joo, Tota, toi, missä kohtaa se sijaitsee? Kerropas tarkemmin. No se on oikeastaan siinä, siinä tota, niin sanotulla baarikadulla eli onko se sitten Helsingin tietä? Helsingin tietä, joo. Helsingin tietä, niin, tota, niin tota, tota, nyt en ihan muista osaa hahmottaa, että missä kohtaa mutta vanhan tämän Ipanemaan kautta Tivoli yökerhon, missä ei ole mitään, että niin vastapäätä siinä. Siinä kulmassa, eli siinä on ollut sitten, tämä, no nyt unohtuin justiin, meinasin, tämä on yhden hälytyslaiteasiakkaan paikka, oli aikaisemmin siinä, niin se on varmaan se kulma, ihan ja. kulmassa. Ei ihan, ei, no joo, no joo, no joo. mä en nyt ihan muista tarkkaan. Okei, okay, joo, selvä. Mutta suosittelen mennä kaikille, todella hyvä. Joo, joo me, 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 käytiin tota, mun pojan perheen kanssa, niin eh, käytiin porukalla syömässä eh, joku aika sitten tänä vuonna, niin käytiin Antoniossa syömässä ja, ja kieltämättä sekin oli, oli hyvä. En muista mitään ihmeellistä siitä, että olisi ollut mutta tuota, sitten se, mikä mua kiinnitti huomiota, että käytiin, että ei, varmaan kuukautta aikaa, kun käytiin Prismassa, Alikossa, tässä, mitkä sitä voi sanoa, ravintolahan se on, siinä on kaikenlaista, siellä on hampurilaista ja muuta tämmöistä, mutta mm -hmm. sitten se lounas, niin, niin, hyvin edullisesti, ensin katsottiin, että ainoa on tuommoisia vähän kuivahtaneita kaloja ja tuossa on kaksi ruokaa, ei toi nyt ole mitään, mitähän nuo pizzat sitten erikseen maksaa, niin sit kun mentiin maksamaan sitä, että nyt me otetaan kaksi lounasta, niin juu, ne pizzat kaikki kuuluu siihen. Oho, vau, wow. että tällainen systeemi ja vielä järkiruoka ja kaikki niin, ja kahvi, niin kyllä, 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 suosittelen ihan lämpimästi. Joo, ja siis ylipäätänsäkin niin kuin, Mun mielestä oli hyvä aihe ottaa että ravintolat ja ruokapaikat tähän kehu hommaa hommaan, koska Salos on niin laajalti paljon ja hyviä. Että ei ole niin kuin Mulla ei ole kauheasti paha sanottavaa oikeastaan mistään. Tietysti on ehkä niitä paikkoja, missä mä en ole käynyt syömässä, mutta otetaan huomioon, että on kolme kiinalaisravintolaa. Onko täällä vissi pari susiravintolaa? Yksi on tulossa. Yksi susiravintola tulee niin. nyt marraskuussa avautumaan. Ja kebappipaikkoja todella paljon. Siis Täällähän on tosi paljon. Ne on huukki, mäkkäri, hesburgeri. Tämmöisen Saloka ei ole mikään kauhean iso paikka loppupeleissä, kun katsotaan. Niin keskusta, keskusta varsinkin on vain ei, joku ei, 10 000 ei, ei, ei ole niin keskusta ei ole kauhean suuri, niin siihen nähden täällä on ruokapaikkoja niin kuin keskusta on tosi paljon. Kyllä joo, ja Mäkkärihän on nyt ihan, ihan tuliterä, en ole siellä vielä käynyt. Käynyt sitten, ainakin alkuun oli kovat jonot, Jonot siellä. Itse et on. ole käynyt siinä uudessa pizza, uni -pizzeria, mikä on Turun seudulta muistaakseni lähtöisin. Ei, en, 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 ole käynyt. Et, no. tota, tol, toi huukki, se veti, kyllä niin kuin, se veti hyvän korreet. Tosiaan, no. ei, ei ole viimeinen kerta, kun totta käy siellä, suosittelen ehdottomasti. Joo, pikku se, joo, itselleni se uunipizzeria, niin mulla oli kylmä siellä, siellä oli niin kova se ilmastointi. Se varmaan johtuu siitä, että se siellä ilmastoidaan sitä, sitä ettei sieltä pizzeriassa niin ihmiset tai nämä tarjoilijat ja keittäjät ja ravintolat ne ei ne palaa siellä että kuumuuteen ja sen takia sitten siinä oli pirskatin kylmä ulkovaatteet päällä ja se, se ei mun mielestä ole ravintolassa ihan kivaa, että siitä mä antaisin tämmöisen pienen miinuksen sinne. Joo, mutta tämä oli mun osalta ainakin, tässä tosiaan tuli kehuttu ruokapaikkoja, kun tos aika ajankohtainen itsellä oli, kun kävi ensimmäistä kertaa tuolla. Huukis syömäs oli kyllä tosi hyvä, että ei paha sanottavaa siitä. Joo, kiitoksia kaikille ja hei, pistäkää tähän alle kommenttia ja vinkkejä hmm. siitä, että mikä teidän mielestä on hyvä ravintola Salossa tai sitten Mikä jossain on Salon muuta. paras ravintola teidän niin, mielestä? Niin, senkin voisi laittaa siihen semmoisen pienen kyselyn. Kiitokset kaikille ja palataan uusien videoiden parissa piakkoin. Moi. Moi.